Jannika Aalto, pääsihteeri Helsingin yliopiston ylioppilaskunnasta. Mitä taitoja mielestäsi työelämässä tarvitaan? No, mä sanoisin, että semmoista laajojen kokonaisuuksien hallintaa, kykyä omaksua tietoa ja soveltaa sitä, semmoista ihan perinteistä stressinsietokykyä, projektin hallintaa ja sitten kun itse on esihenkilö, niin vuorovaikutustaitoja, mutta toki niitä myös muutkin tarvitsee. Miten kehittäisit itse yliopisto-opetusta vastaamaan työelämän tarpeita? No, mun mielestä aika paljon tehdään jo tosi paljon hyvää, että niin kuin tiedonhallinta ja kokonaisuuksien hallinta tulee jo siinä osaksi, mutta ehkä vielä enemmän keskittäisin sinne, että nämä niin kuin ryhmätyötilanteet ja tämmöinen niin kuin projektihallinta tulisi enemmän lähteä siihen opintoihin, että se ei olisi aina sitä yksin tekemistä, koska harvoisista työelämässä välttämättä on. Mitä hyötyä sinulle on ollut työkokemusten työelämän esillä olemisesta opinnoissa? No, heti opintojen alkuvaiheessa mä pääsin tutustumaan siihen, että kuinka laaja se erilainen koulutus- tai työelämäuramahdollisuus voi olla itsellä, ja se ehkä ohjaa siitä perinteisestä, minusta voi tulla vain opettaja-ajattelusta, niin sitten laajemmalle, joka näkyy sitten lopputuloksessa, että on voinut tosi paljon niin kuin miettiä, että mikä itseä kiinnostaa ja mennä siihen suuntaan, eikä ajatella, että on vain yksi polku ja sitten myös tehdä työtä niin kuin opiskelujen ohessa, että sitten ne niin kuin asiat, mihin pitää valmistautua, niin ei ole tullut yllätyksenä silloin, kun on aloittanut työelämässä. Kyllä. Miksi valmistuneiden kannattaa vastata uraseurantakyselyyn tänä syksynä? Minusta on tärkeää niille kaikille opiskelijoille, jotka meillä nyt opiskelee, että he pääsevät saamaan uutta sisältöä siihen heidän niin kuin tutkintoonsa ja sitä parasta. Keino arvioida sitä on se, että ne, jotka nyt on työelämässä, kertoo, että miten ne opinnot meni ja mitä siellä olisi pitänyt olla enemmän, jotta meillä on entistä osaavampaa porukkaa tulee meidän yliopiston alumneista. Kannustat kaikkia vastaamaan uraseurantakyselyyn. Ehdottomasti. Kiitos.